ihan sen takia, että tästä tulee nyt jo sitten vähän tätä ohjevideota teille näkyviin. Mutta lisäohjeita tulee myöskin, että ei tarvitse pelkästään tämän videon varassa olla, vaan niin kuin mä sanoin tuossa, niin vähän tulee tarkennuksia noihin olemassa oleviin ohjeisiin, mitä tuolla Slidesetissä on. Ja kysehän on siitä, että tehtäisiin Node-REDillä tämmöisellä low-code-työkalulla tämmöisiä IoT-pilviprosesseja ja tallennetaan dataa tietokantaan pilveen ja sitten tehdään siitä visualisointia käyttöliittymään. Välttämättä, että jos siellä muistaakseni jokunen tämmöinen pilvialan ammattilainen ja guru onkin, niin ei välttämättä tästä sitten saa mitään irti, koska itse asiassa jos on sitten näiden tämmöisten julkipilvien kanssa Azuren tai Googlen tai AWSn kanssa puuhastellut pitkään, niin silloin tämä on ihan lasten leikkiä. Mutta tällöin semmoisille ihmisille, jotka ei ole hirveästi tehnyt mitään tai ohjelmoineetkaan ja muutenkin, niin silloin mä näkisin, että tässä on aineksia siihen, että pääsee käsiksi siihen, että millä tavalla sitä dataa nyt viedään sinne pilveen ja mitä sille voi tehdä siellä pilvessä. Niin mä nyt kävisin sitten läpi 3 tämmöistä yksinkertaista harjoitusta. Ja sitten omalla ajallaan nämä voidaan tehdä. Ja sitten mä teen tuonne palautusalueet tuonne omaan ja sinne sitten yksinkertaiset palautusohjeet. Ei tarvitse palauttaa itse asiassa mitään muuta kuin jotakin kuvakaappauksia ja tällaista, että homma on tullut tehtyä, niin siitä mä annan sitten erikseen ohjeet vielä. Mutta niin kuin helpoimman mahdollisen kautta tehdä sitten nämä harjoitukset, että ei mitään pitkiä selostuksia ja eikä mitään tämmöistä, vaan ihan, että kokeillaan, katsotaan miten homma toimii ja sitten vaan ihan kuvakaappaukset ja näin päin pois, niin se on sitten nopeasti tehty. Ja niin kuin mä sanoin, niin tuossa jo aika isolla joukolla päiväopiskelijoita nämä systeemit testattiin ja kyllä siellä sitä mielenkiintoa oli jopa sillä tavalla, että oli vaatimuksia sitten ylimääräisille harjoituksille ja tämmöisille niin kuin vähän sanotaanko pitemmälle meneville harjoituksille ja muutenkin, mutta katsotaan nyt, miten niitä kerkeä tehdä. Ja valitettavasti tässä nyt tuli semmoinen pieni kämmi, että mä tein tämän harjoituksen sillä tavalla, että minulla itselläni on täällä IoT-laite ja siinä sensori kiinni, eli Arduino, joka tuottaa sitten dataa. Niin enhän minä voi nyt omaa tietokonettani jättää päivätolkulla päälle pyörimään, vaan mä laitan tästä niin kuin huomisen kuluessa tämmöisen pienen serverin pystyyn, joka tuottaa teille sitä dataa ja pääsette siihen käsiksi sitten tällä Node-REDillä, että älkää aloittako sitten tätä harjoitusten tekoa ennen kuin vasta huomenna illalla tai viikonloppuna, niin sitten pääsette tekemään sitä sillä tavalla, että jotakin datakin on saatavilla. Että tätä mä en nyt ollenkaan huomioinut tässä, että tämmöinen online-serveri tarvittaisiin tähän monimuotosysteemiin, mutta havaitsin sen tuossa juuri, tai tulin vasta ajatelleeksi asiaa, mutta ei se mitään, huomenna se järjestyy ja yritän saada sen aamupäivän aikana valmiiksi, niin eiköhän se siitä sitten. Mutta mennään itse asiaan. Eli mistä on kyse? Tämmöinen työkalu, ja tällä niin kuin lähdettäisiin liikkeelle. Ja tuossa itse asiassa ennen kuin lähdetään liikkeelle, niin näyttää, että mulla on pieni bugi siellä, että sieltä nyt ei sensorilta tule tätä mittauslukemaa, vaan se antaa tätä nannia, että siinä on joku häikkä. Mun täytyy sekin korjata, mutta ei anneta sen tässä kohtaa haitata.
Mulla on tässä tämmöinen järjestelmä, eli mä kohta kerron teille tarkemmin tästä Node-RED-työkalusta, mutta jotta saatte käsityksen, mitä tässä tehdään, niin mä kerron sen ensiksi. Tämä ruskea laatikko tässä on mun Arduino Uno. Tästä vielä vilautan teille, niin näette, että mulla semmoinen ihan oikeasti on. Toi jako ei näyttänyt. No nyt pitäisi näkyä. Ja no niin, joo, sorry. Joo, olin unohtanut jakaa, mutta nyt näkyy. Eli tässä nyt varmaan näette tämmöisen IoT-laitteen, mikä mulla on kädessä. Niin tällainen mulla täällä on. Eli nyt sitten kun jaan tässä tätä, niin eli tässä on tämä Node-REDin käyttöliittymä. Mä kohta esittelen tätä tarkemmin. Tässä on Arduino Uno, tämä ruskea laatikko tässä vasemmalla. Se tuottaa meille dataa tämmöisessä JSON-formaatissa, eli siinä on aikaleima ja sitten anturin tuottama millivolttilukema, joka nyt sitten, tämä anturi ei tässä näköjään nyt toimikaan, ja siinä on joku häikkä, niin mun täytyy se korjata, mutta niin kuin tämmöinen yksinkertainen viesti, joka sieltä pukkaa 30 sekunnin välein tässä, että aikaleimalla varustettu mittaustulos. Ei sen kummemmasta asiasta ole kyse. Eli tässä tämä ruskea laatikko tässä Flow-kaaviossa tuottaa sitä dataa. Tämä Node-RED toimii sillä tavalla, että täältä vedetään näitä laatikoita, mitä milloinkin tarvitaan tähän, eli nodeja tähän kanvaasille, ja niistä muodostetaan tämmöinen flow, eli hiirellä sitten yhdistetään näitä, ja sitten näistä muodostuu tämmöisiä toiminnallisuuksia. Eli tämä vasemmanpuolisen laatikko tuottaa mittausdataa. Tässä sitä formatoidaan, eli siellä on tämmöinen yksinkertainen JavaScript-koodi. Mä annan teille tämän koodin sitten, että ei tarvitse itse lähteä koodaamaan tai niin kuin miettimään, miten se koodattaisiin, vaan tästä saatte sitten valmista koodia. Sitten täällä on tämmöinen, onhan teillä ollut näillä älykkään teollisuuden kursseilla MQTT-protokollasta juttua. On. No, joka tapauksessa niin kyse on siitä, että niin kuin MQTT-protokolla Message Queue Telemetry Transport lähettää dataa pilveen. Meidän täytyy määritellä välityspalvelin, johon se data lähetetään. Sen osoite on tässä. Ja sitten meidän täytyy määritellä otsikko sille datalle, jolla se dataviesti tunnistetaan. Pelkästään tämän topikin perusteella niin se data on tunnistettavissa ja haettavissa sitten ja jaettavissa ympäri maailmaa. Eli tämä välityspalvelin mqttdashboard.com, se sijaitsee todennäköisesti Irlannissa. Ja sitten tämä IoT Metropolia tällä topikilla, se data on sitten, mitä tästä järjestelmästä tulee, niin tunnistettavissa ja haettavissa sitten mihin tahansa. Eli te voitte sitten tällä tunnisteella sitä dataa hakea sitten näihin harjoituksiin. Sitten tässä on tämä debug-noodi, joka tuottaa sitten datan tähän viereiseen kuvaan. Tai tähän ikkunaan, että tässä näkyy sitten aina, silloin kun tämmöinen järjestelmä toimii, niin sitten tämä homma pelittää, eli sitä dataa sitten tulee. Eli tämmöinen systeemi pyörii täällä niin kuin meikäläisen koneella ja sitten jatkossa pilvessä, eli se tuottaa sitä mittausdataa, jota te sitten haette semmoisilla flow-kaavioilla, joita sitten itse teette.
Tämä nyt oli vähän turhan monimutkainen, mutta niin kuin ja tässäkin on noita meidän aikaisempia harjoituksia. Mutta ensimmäinen harjoitus, jonka voitte tehdä ja josta se 5 pistettä napsattaa, niin minäpä teen sen teille esimerkiksi. Se tapahtuu nyt. Mä otan tänne tämmöisen MQTT in-noodin, eli mä tilaan tätä dataa. Sitten mä otan tästä debug-noodin. Mä yhdistän nämä. Ja huomatkaa, että mulla on täällä uusi tämmöinen flow-kaavio. Mä konfiguroin tämän. Tässä on jo niin kuin itse asiassa kaikki valmiiksi jo konfiguroitu tätä osoitetta myöten. Tämä täytyy sitten täällä erikseen antaa, jos eka kertaa ottaa MQTT, tai siis tätä Node-REDiä käyttöön. Mutta se sitten on siellä muistissa. Ja sitten me kirjoitetaan se topic, mikä me halutaan. IoT metropolia. Sitten tähän tarvitsee tämmöisen slashin ja risuaita, joka tarkoittaa sitä, että tämä risuaita, että me tilataan kaikki data, mitä sitten tämän topicin, eli tunnisteen alla liikkuu. Siellä voi olla alaotsikoita, alatopikkeja, alatunnisteita, jotka sitten tavallaan sitten liittyy siihen viestirakenteeseen ja voi sitten sisältää erilaisia datoja. Mutta tämä tarkoittaa sitä, että niin kuin nyt tilataan kaikki mahdollinen data, mitä tämän otsikon alla liikkuu. Ja sitten me painetaan tuolta done, ja sitten täytyy aina painaa tätä deployta. Sitten on täällä tämmöinen torakan kuva, joka sitten tarkoittaa tätä debug messages, että jos mitään ei näy, niin sitä kun painaa, niin sitten alkaa tulla sitä dataa. Ja nyt siellä näköjään jotakin ihan oikeatakin dataa näköjään välillä tuli, että taitaa se anturi sittenkin siellä toimia. Mutta siellä nyt tuli joku muukin. Hetkinen, mä tilaan tuossa kaikkia mahdollisia viestejä, vaan tuossa me halutaan vain tämä current flow, mikä tässä on, niin se riittää meille. Niin nyt jos vähän aikaa odotellaan 30 sekkaa ja katsotaan, että sieltä sitä dataa tulee, niin sitten tämän pitäisi homman toimia. No, tuleeko sitä dataa? Joo. Näköjään siellä nyt on joku häikkä, että sieltä tulee sitä aina kaksin verroin, mutta tuolla on mulla jotakin päällekkäisiä flow-kaavioita, jossa saattaa olla sitä datan niin kuin tilausta ja muutenkin, niin mutta joka tapauksessa niin tämä nyt olisi ensimmäinen harjoitus, mitä teette. Eli opettelette tilaamaan MQTT-protokollalla dataa ja samalla osoitatte, että olette ottaneet Node-REDin käyttöön. Niin siitä nyt napsahtaa se ensimmäisen harjoituksen pisteet. Mutta sitten homma meneekin jo vähän monimutkaisemmaksi, mutta ei liian monimutkaiseksi. Huomaatte, että mulla täällä on sitten jo vähän monimutkaisempia kaavioita, tämmöisiä erilaisia flow-kaavioita. Tässä on vallan hyvä. Niin kun seuraava steppi meillä olisi sitten ottaa täältä jo tämmöistä tietokantaa mukaan. Eli ottaa tämmöinen noodi käyttöön, joka vie datan tietokantaan. Ja se tapahtuu sillä tavalla, että me käytetään tässä niin sanottua MongoDB-tietokantaa. Mä kohta menen siihen, esittelen sen sitten erikseen. Niin, täällä on jo valmiiksi, kun otatte käyttöön Node-REDin, niin iso valikoima erilaisia noodeja. Mutta ihan kaikkea ei löydy sitten täältä vakiona. Niin, täältä löytyy sitten tämmöinen paikka, hampurilaiskaavio, josta löytyy sitten tämmöinen kohta,
Manage Palette. Ja täältä löytyy sitten tämmöinen kohta kuin Install. Niin tänne kun kirjoittaa MongoDB3, niin silloin tulee juuri tällainen palikka, mikä me tässä harjoituksessa tarvitaan. Ja siellä sitten, se on mulla nyt asennettuna, mutta sitten kun tuolta painaa Install, niin se asentuu tähän työkaluun ja sen jälkeen se on sitten käytettävissä. Ja ne uudet palikat löytyy sitten jostain täältä. Todennäköistä on, että tuossa toi storage, niin sieltä nyt löytyy tämä MongoDB3. Ja huomaatte, että mulla on täällä jotakin Googlen näitä vastaavia tietokantoja, että on Firebasea ja Firestorya ja tämmöistä. Niin tämä on itse asiassa mukava työkalu tälleen piileviprosessien ja IoT-prosessien tekemiseen, kun löytyy valmiit hyvät rajapinnat sitten näihin tietokantoihin, niin ei tarvitse tosiaankaan lähteä sitten koodia vääntämään heti ensi alkuun, vaan onnistuu ihan ilman koodaamista. Eli on sikäli helppoa ja sujuvaa. Ja sitten tämä kohta mä menen siihen, että mikä se MongoDB-tietokanta on, mutta klikkaanpa tästä tämäkin auki, niin täältä nyt näkyy, että mitä tänne pitää tehdä. Täällä täytyy ensiksi määritellä tämä serveri, missä se tietokanta sijaitsee. Siihen laitetaan tämmöinen osoite, eli tämmöinen URI, eli mistä se nyt tulikaan, Unified Resource Identifier, muistaakseni oli tämä, mistä tämä tulee. Eli kyseessä on itse asiassa osoite, jonka mukana kulkee salasanat ja käyttäjätunnukset ja sitten tämä palvelun, eli sen tietokannan osoite. Ja sitten se vaan kytkee sitten tällä URI-stringillä tämän sovelluksen, eli tämän Node-REDin siihen tietokantaan. Ja sitten tässä täytyy myöskin tehdä, että mitä siellä tietokantaoperaatiota tapahtuu. Täytyy määritellä jonkunlainen tämmöinen kokoelma, mihinkä se data sitten sijoitetaan, eli tämä collection. Ja millä operaatiolla se tapahtuu, niin täältä löytyy aika paljon näitä erilaisia tietokantaoperaatioita, niin tuo insert on tietysti se operaatio, millä sitten aina laitetaan sitä dataa sinne tietokantaan. Ja kun nämä määrittelyt on sitten tehty, niin sen jälkeen nähdään, että toimiko se homma. Että jos data tulee sitten tähän MQTT-noodiin, se menee sitten suoraan JSON-viestit, eli tässä muodossa olevat viestit sinne tietokantaan. Niin tuossa nyt lukee, että 26, 27, 28 viestiä sinne nyt on viety onnistuneesti ja 0 erroria, eli data menee kivasti sinne tietokantaan. Eli tässä on harjoitus 2, eli pitää saada sitten se data sinne tietokantaan. Ja ei vielä kokonaan ole se harjoitus 2 tässä, vaan mä kohta menen sinne tietokantaan, mutta ensin esittelen, mistä ihmeestä tämän Node-REDin saa ja, mitä siinä tarvii tehdä. Niin siinä tarvii pari tämmöistä asennusta sitten omille tietokoneille tehdä. Eli tarvitaan tämä Node.js. Yleensä se on tai voi olla asennettuna teidän tietokoneelle jo ihan vakiona, koska sitten JavaScriptillä ja Javalla toimii aika moni sovellus. Mutta jos sitä ei löydy, niin ja se kannattaa kuitenkin sitten aika uusi versio siitä asentaa joka tapauksessa, niin se tapahtuu ihan täältä. Eli tuosta vaan klikataan, odotellaan hetki.
Mä nyt näytän, että miten pääsitte alkuun, mutta mä en asenna tätä omalle koneelle, koska tämä on sitten already installed, niin ettei tässä niin sen kummempaa tapahdu. Mutta niin tällä tavalla, että tästä vaan lähdette, siihen tulee sitten nämä asennusikkunat ja totelkaa sitten, mitä siinä sanotaan, eli asentakaa ja niin kuin tällä vakioasetuksilla, millä se niin kuin homma lähtee, että ei kannata lähteä säätämään sinne mitään ihmeellistä, vaan suunnilleen joka kohtaa, kun painaa OK, niin silloin se yleensä asentuu onnistuneesti. Eli tämä Node.js täytyy asentaa ensiksi, koska Node-RED pyörii sitten tämän päällä. Ja Node.red.org on sitten se paikka, mistä löytyy tämä Node-RED. Ja sen verran tästä historiasta, että tämä Node-RED on todellakin aika vanha sovellus. Mä en nyt sitä historiaa ihan tarkkaan osaa sanoa, mutta muistaakseni tämä on tehty alun perin, että lapsetkin osaisivat ohjelmoida. IBM ollut tässä kehityksessä mukana. Se pyöri ekana tuolla IBM Cloudissa. IBM Bluemix oli se nimi joskus ikuisuuksia sitten. Ja johonkin maailman aikaa sitten tämä Bluemix ja Node-RED oli ihan kova juttu. Eli sanotaanko näin, että näitä osaajia haluttiin ja minuakin kovasti sitten niin kuin kutsuttiin mukaan näihin tämmöisiin Bluemix-urakoihin, että missä niin kuin nimenomaan Node-REDillä piti tehdä sitten näitä juttuja. Ja hauskahan se oli. Ja mikä siinä? Tämä on ollut aina aika käyttökelpoinen työkalu mun mielestä. Ja edelleen ihan hyvä työkalu ja helppo kuin mikä, kun tämän vaan oppii. Niin täältä löytyy sitten tämä Get Started-paikka. Eli jos olette joskus Raspberry Pitat käyttäneet ja muutenkin, niin siellähän tämä on vakiona, kuuluu vakioasennukseen. Mutta täältä löytyy tämä Run Locally ja sitten täältä löytyy tämä Getting Started uudestaan. Ja Running Locally jälleen täytyy painaa uudestaan tuosta kohtaa. Ja täältä löytyy nyt sitten vähän hankala kohta. Niin tässä kannattaa käyttää tätä Installing with npm. Ja tässä nyt on tämmöinen pieni Bash-koodin pätkä, mikä pitäisi tälleen maalata yli ja painaa sitten Ctrl-C-tä. Mutta tässä on pari pientä jippoa, että jos te teette Linuxilla tai tuolla Applella, niin sitten pitää niin kuin maalata tämä kokonaisuudessa, eli toi sudo sisällyttää siihen mukaan. Mutta Windowsissa älkää ottako tuota sudoa mukaan, vaan maalatkaa tuohon npm siitä lähtien, niin tuohon loppuun, että tulee toi install g unsafe permission node-red, niin se riittää. Ja sitten pitää käynnistää toi komentoikkuna. Mä näytän nyt tuosta senkin. Eli sehän käynnistyy tuolta. Command prompt löytyy tuosta. Tai sitten jos ei näy, niin kirjoitatte cmd. Klikatkaa ja sitten tämä ritirimpsu, joka sitten on tuolta Ctrl-C:llä kopioitu, niin painakaa tuossa terminaalissa Ctrl-V. Oho. Eipä se tullutkaan kopioitua. Hetki vaan mä näytän. Tolleen. Eli Ctrl-V:llä tulee sitten toi npm install g unsafe permission node-red, ja toi g tarkoittaa tämmöistä globaalia asennusta. Ja sitten vaan iskette enteriä, niin sitten mikäli se Node.js on sinne asennettu onnistuneesti, niin silloin
99% näistä tapauksista niin myöskin tämä Node-REDin asennus onnistuu muita muutkin. Joskus on tullut jotakin vanhentunutta NPM tai puuttuvia palikoita sieltä Node.js:stä, mutta ne kun sitten asentaa vaikka uusiksi, niin yleensä sitten lähtee toimimaan. Ja sen jälkeen, kun tämä on asennettu, niin ehkä syytä käynnistää kone uudestaan, mutta homma lähtee toimimaan sillä tavalla, että otatte uudestaan tämän terminaalin, command promptin, ja tänne sitten kirjoitetaan komento node-red ja painetaan enteriä. Näin se käynnistyy, ottaa oman aikansa, yleensä 10 sekuntia, puoli minuuttia, sitä luokkaa riippuen siitä, että paljonko siellä niitä flow-kaavioita on. Ja sen jälkeen mennään selaimeen. Ja osoiterivillä kirjoitetaan localhost !1880 ja painetaan enteriä, jolloin käynnistyy sitten tämä Node-REDin käyttöliittymä. Ja sen jälkeen voi lähteä devaamaan. Ei tarvitse tallentaa. Kaikki mitä täällä teette, niin tallentuu automaattisesti. Että minkä tahansa flow-kaavion teettekin, niin siellä se sitten pysyy. Ja tärkeä asia on, että kun teillä sitten tämä komentoikkuna täällä, mistä käynnistitte tämän Node-REDin, niin älkää sulkeko sitä, älkää painako X:ää tuosta. Voitte minimoida tämän, mutta älkää sulkeko, koska sitten kun se sulkee, niin sitten tämä Node-RED ei toimi. Eli tämmöinen operaatio vaaditaan siihen, että pääsette harjoituksia tekemään. Ja se on myöskin se syy siitä, että miksi tämä ensimmäinen harjoitus on niinkin helppo kuin se on. Eli pari hassua palikkaa, jolla osoitatte, että olette selvinneet tästä asennusprojektista. Niin se nyt ei olekaan loppujen lopuksi itse tehtävä on helppo, mutta jotta lopputulokseen päästään, niin teidän täytyy selvitä tästä asennusoperaatiosta. Hyvä. Ja joo, eli niin kun, tämä on se ensimmäinen tehtävä. Toiseen tehtävään tulee jo sitten tätä MongoDB:n käyttöönotto ja datan vienti tietokantaan. Ja tästä nyt päästäänkin siihen, että mikä ihme se MongoDB Atlas on. Ja jälleen tarvii sitten ottaa asioita käyttöön. Tämähän tapahtuu nyt sillä tavalla, että mä nyt otan toisen selaimen, koska mulla on tässä toi työpaikan tiili, hetkinen, chatissa on asiaa. Joo, eli tämä ohjetta nauhoitetaan parhaillaan ja tulee lisää kirjallisia ohjeita, että ohjeita pitäisi tulla sitten ihan riittävästi. Eli tämä luento on parhaillaan nauhoituksessa ja tämä tulee sinne omaan saataville. Ja joo, eli MongoDB Atlas. Menkää tämmöiseen osoitteeseen kuin mongodb.com. Hieman tätä historiaa. MongoDB Atlas on vanha tietokanta. Jotkut sanoo, että kivikautinen. Alkanut aikanaan open source-projektista. Yksi niin kuin edelleen käyttökelpoisimpia tämmöisiä NoSQL-tietokantoja, eli tämmöisiä, oli puhetta silloin ekalla luennolla siitä, että on tämmöisiä SQL-tietokantoja, relaatiotietokantoja, jotka yleensä poikkeuksetta vaatii jonkunlaisen tietomallin, jotta ylipäätään voidaan käyttää tietokantaa. Mutta näille
NoSQL-tietokannalle riittää, että se tietomalli kulkee sen datan mukana. Ja yleensä riittää, että on just tämän JSON-muodossa oleva viesti, eli juurikin se, että mitä siellä tässä muodossa, eli näissä sulkeissa on vaikka aikaleima ja sitten itse data, jota sitten siellä halutaan tallentaa, niin siinä muodossa oleva viesti, niin se riittää. Se tietokanta ymmärtää sen tietomallin ja sitten sen pohjalta sitten tallentaa sen datan niin kuin, rakenteisesti. Ja se NoSQL tarkoittaa sitä, että not only SQL, eli tässä voi myöskin käyttää sitten näitä SQL:stä tuttuja operaatioita ja määritellä myöskin tietomallin erikseen, jos haluaa ja jos on tarpeen. Mutta periaatteessa tämmöiselle itse asiassa aika haastavallakin käytölle sitten riittää tämä, että on hyvin määritelty tietomalli jo sen datan mukana, eli tämmöiset JSON-dokumentit, niin kuin vähän monimutkaisemmat JSON-viestit, niin kyllä se ymmärtää ja ottaa vastaan muuta mutkitta. Että sikäli helppoa tämä käyttö. Tässä, kun lähdette tekemään harjoituksia, niin täältä löytyy tämä try free. Sitä kun painaa, mulla tämä nyt on asennettu, niin täytyy nyt sitten tänne rekisteröityä totta kai, laittaa sinne sitten nämä tiedot. Ja sen jälkeen sitten hyväksyä käyttöehdot ja sitten create your Atlas account, niin sillä tavalla sitten sieltä lähtee käyntiin. Ja jälleen olkaa tarkkana. Se itse asiassa tämä käyttöönotto on erittäin helppoa. Ekan kerran, kun otin tämän käyttöön, tämän Atlaksen pilviversiona, niin sen kännykän kautta niin tapahtui hyvin helposti 2 minuuttia, niin se oli otettu käyttöön, kun noudattaa niitä suosituksia ja näitä vakioasetuksia, mitä se sieltä ehdottaa ja siinä käyttöönottovaiheessa. Ja se kysyy sieltä kysymyksiä, että tämmöisiä hyvinkin erilaisia, että mihinkä niin kuin, laitetaan palvelut pyörimään ja haluatko asentaa MongoDB-kompassia ja kaikkea tällaista, niin vastatkaa kaikkeen vain jees, niin sitten se menee muita mutkitta. Ja älkää sitten tehkö, sanotaanko, ottako mitään maksullisia palveluita, että siinä vaiheessa, jos tämä asennusprosessi kysyy teiltä luottokortin numeroa, niin sitten on jotakin mennyt vikaan ja älkää lähtekö antamaan mitään luottokorttitietoja sinne, vaan ihan pärjäätte ilman, koska tämä ilmainen MongoDB Atlas-tili on itse asiassa aika hyvä. Sinne voi 500 megaa dataa tallentaa, saatte käyttää sen 500 megaa, mikä on ihan kohtuullinen määrä. Ja siinä on se rajoite, että ihan sanotaanko sekuntitason dataa sinne ei voi tallentaa, mutta jos tuollainen 30 sekunnin välein joku data sinne putkahtaa, niin sitten ei vielä rajoitukset asetu voimaan. Ja jos tietysti haluaa upgradeata sitä MongoDB Atlas-tiliä maksamalla sen 5 € kuukaudessa, niin sitten saa jo huomattavasti enemmän kapasiteettia ja myöskin sitä tietoa vastaanotetaan sitten paljon tiuhempaan tahtiin. Mutta näitä harjoituksia varten ei todellakaan mitään maksullisia palveluita oteta käyttöön. Sen takiakin tämä MongoDB Atlas on itse asiassa ihan hyvä. Ne on pitänyt tämän palvelun ajan tasalla aika mukavasti. Siinä on koko ajan tullut uusia ominaisuuksia. Se on uusiutunut mukavasti. Jopa niinkin hyvin, että Google on allianssissa MongoDB Atlaksen kanssa nykyään, ja tämän MongoDB saa myöskin Googlen kautta, jolloin sitten siihen käyttöönottoon tulee mukaan näitä Googlen omia tietoturvatoimintoja. Mutta nyt ihan sen takia, että homma pysyisi yksinkertaisena, niin käytetään tätä Atlas-tiliä ihan tämmöisenään, mitä täältä mongodb.comista sen saa. Ja tämähän nyt on
Mä menen tuonne itse asiassa tuonne Firefoxin kautta, toisen selaimen kautta, koska tätä nyt blokkaa noin tuosta työtilin kautta. Niin MongoDB. No. Joo, eli kun sen sitten ottaa käyttöön, niin tältä se sitten näyttää. Ja joka ei ole ikinä tietokantaa käyttänyt, tälle pilvihostattua tietokantaa, niin älkää säikähtäkö. Tämä näyttää ehkä vähän kryptiseltä, mutta tämä on loppujen lopuksi aika selkeä. Ja täältä ei tarvita sitten kuin muutamia toimintoja. Tärkein asia oikeastaan, että mikä siinä käyttöönottovaiheessa tulee eteen, niin nyt olkaa tarkkana ja joudutte kuitenkin sitten videolta tai ohjeesta tämän tarkistamaan, niin on se, että lähdetään määrittelemään muutama tämmöinen käytäntö, tietoturvakäytäntö tänne, että pystytte sitten käyttämään. Eka on määritellä se, että kuka tätä pääsee käyttämään. Eli täällä on tämä database access täällä security-osassa. Ja teillä todennäköisesti on siellä sitten tämä siinä käyttöönottovaiheessa, kun olette antanut sähköpostin, niin olette siellä admineina, mutta on syytä sitten lisätä sinne uusi tietokannan käyttäjä. Se tapahtuu tästä, eli tuossa on toi Add New Database User. Ja sitä kun sitten klikkaatte, niin laittakaa, että siinä on sitten tämä authentication method on tämä passwordi. Ja tähän sitten laitatte uuden käyttäjän nimen. Käyttäkää yksinkertaisia nimiä. Mä käytän näissä opetustarkoituksissa ihan vaan semmoista, että user on eki ja password on eki. Näissä harjoittelusysteemeissä on ihan turha käyttää mitään vahvoja salasanoja tai erikoismerkkejä. Siitä seuraa helposti se, että sitten kun sitä salasanaa kautta käyttäjänimeä enkoodataan tuolla jossain pilven sopukoissa, niin se meneekin sitten väärin ja se niin kuin ihan turhan takia ei sitten toimikaan. Niin tehkää tämmöiset yksinkertaiset käyttäjätunnukset, että missä ei ole mitään erikoismerkkejä, jotka on lyhyitä. Että tässä nyt ei mitään tämmöistä hyvin kriittistä dataa tuonne tulla tallentamaan, että voitte siinä mielessä olla huolet. Täällä on toki sitten on näitä autentikointimetodeja, sertifikaatteja ja identity access managementia ja federoitua ja kaikkea tällaista, jota sitten ammattilaiset käyttää ja muutenkin, että jos on kriittisempiä sovelluksia täällä niin tai datoja, niin sitten käytetään noita. Mutta tähän opetustarkoitukseen riittää yksinkertaiset salasanatunniste. Sitten täytyy määritellä se rooli. Täältä löytyy myöskin sitten nämä roolit. Niin yleensä justiinsa tämä read and write to any database, niin se on se, mitä tarvitaan sitten tälle uudelle käyttäjälle. Ja sitten kun nämä on tehty, niin sitten vaan add user ja sitten teillä on se käyttäjä, jota tulette käyttämään sitten näissä harjoituksissa. Admin roolillakin homma hoituu, mutta on hyvä käytäntö sen adminin lisäksi määritellä sitten tämmöisiä rajallisemmilla oikeuksilla olevia käyttäjiä. Etenkin sitten, jos on kyse siitä, että tietokannalla on monta käyttäjää ja vaikka asiakkaitakin. Toinen systeemi on sitten, mikä täällä täytyy määritellä, on sitten tämä network access.
niin täällä määritellään IP-osoite, mistä sitten pääsee palvelua käyttämään. Tietysti voi käyttää sitä, no tuostahan se lisätään. Voi laittaa sitten niin kuin jonkun nykyisen osoitteen, mutta välttämättä se ei toimi, että erilaisista teknisistä syistä johtuen. Mutta jos käyttää tätä tämmöistä, että 0.0.0.0 kautta 0 osoitetta ja sitten laittaa tuohon, että justiinsa, että tämä on sitten semmoinen pääsy kaikkialta. No, koirata se taas. Leo, mene tuonne. Istu, mene. Eli tässä on sitten tosiaankin tällä pääsee sitten ihan mistä tahansa tähän käsiksi. Ja jos tämä nyt olisi kaupallisessa tai tämmöisessä kriittisemmässä käytöstä, niin tämä olisi vakava tietoturva. Riski käyttää sitten tämmöistä, että mistä kaikki pääsee siihen. Mutta helpottaa harjoituksissa elämää huomattavasti, kun ei sitten homma kaadu siihen, että jostakin teknisestä syystä johtuen, niin ette pääsekään siitä nykyisestä IP-osoitteesta sitten tänne. Niin käyttäkää näin. Ja kun nämä asiat on tehty sen normikäyttöönottoprosessin lisäksi, niin sitten teillä on tietokanta käytössä. Ihan kätevää on se tietää, että miten täällä pääsee suunnistamaan, että jos eksytte tänne, niin täällähän nyt on sitten aina tämä Project 0. Sitä kun klikkaatte, niin pääsette aina tähän alkusivulle. Ja täällä on sitten pari tämmöistä hauskaa täppää vielä, jota tulette tarvitsemaan. Eka on tämä Browse Collections. Siitä näette, mitä kaikkia datoja sitten täällä on. No nyt mä oonkin itse asiassa Metropolian tilillä täällä, että mä en nyt näkään dataa, että mitä mulla tuossa onkaan, että pitää tuossa ehkä vaihtaa toi, mutta antaa olla, mennään tällä, pystyn esittämään kuitenkin justiinsa tämän käyttöönottoprosessin täältä. Ja eli just näitä erilaisia datoja. Tässä tulee itse asiassa aika mukavia datoja, tämmöisiä esimerkkidatoja, millä pääsee harjoittelemaan data-analytiikkaa ja vaikka mitä, niin justiinsa tässä on jotakin suoratoistodataa esimerkiksi. No, nytpä sekoilen täällä, sori. Ja oliko täällä nyt mitään muuta hauskaa dataa? Taisi olla nyt vain ainoa data, mikä tuossa nyt on meikäläisellä, mutta siellä tulee kaikkea säädataa, siellä tulee mikä tämä nyt oli, tämä majoituspalvelu, kauhean oikosulku. No, kaikenlaista dataa sieltä tulee, mitä voi sitten käyttää sitten tässä erilaisia harjoituksia, visualisointeihin ja vaikka mihin. Toinen tärkeä täppä, mikä sitten on, nyt painan tuosta, joo, niin on tämä Connect-nappula. Täältä löytyy kaikki tämmöiset, just nämä URI-stringit ja tällaiset, mitä tarvitsette, kun kytkeydytte sitten Node-Redistä tänne MongoDB-atlakseen. Nämä löytyy tästä kohtaa, eli tämä Connect Your Application. Tätä kun painatte, niin justiinsa Node-Redia varten niin löytyy just tämä driver tästä Node.js ja tämä versio 5.5. Ja tuosta löytyy tämä, niin stringi. Tästä se kopioidaan, tuosta kun painaa, niin se on nyt sitten kopioitu. Ja sitten mennään sinne Node-Rediin, mistä löytyy sitten se
harjoitus, jossa on tämä MongoDB Atlas-noodi. Mennään sinne serveriin ja se sitten Ctrl-V:tä käyttäen niin liitetään tähän kenttään. Ja huomatkaa, tässä kohtaa on sitten tämä salasana ja sitten tämä käyttäjätunnus. Tai käyttäjätunnussalasana siinä järjestyksessä. Ja tällä tavalla se tulee siihen lain. Ja sitten kaikki nämä muut osoitteet, niin ne on sitten sille teidän omalle tilille ominaisia. Eli sen takia sitten tosiaan joudutte perustamaan tämän MongoDB Atlas-tilin itsellenne, ette te käytä sitten meikäläisen tiliä tätä harjoitusta tehdessä. Joo, eli tällä tavalla hoituu se datan tallennus sinne. Me tullaan tekemään näissä harjoituksissa, eli se kakkosharjoitus on se, että te niin kuin teette suunnilleen tämän osion tästä, saatte sitä dataa tietokantaan, pääsette sitä visualisoimaan. Mä oon tietysti nyt niin kuin väärällä tilillä siellä, mutta mennään nyt joka tapauksessa sinne. Ja visualisointi tapahtuu sitten täällä Charts-toiminnoissa. Huomatkaa, että tässä on Data Services, mikä on se tietokantapuoli, ja sitten tämä Charts-toiminta. Sieltä löytyy sitten nämä visualisaatiot ja dashboardien teko, mitä siellä pilvessä voi tehdä. Mä laitan tästäkin sitten ohjeen tarkasti, että miten sitten näitä visualisaatioita tehdään. No, tuossa nyt, mä oon täällä nyt semmoisella käyttäjätunnuksella, jolla en ole tätä niin kuin pahemmin käyttänytkään. Ja niin, mutta hyvähän tässä nyt on niin kuin nähdä sekin, että miten tämä tehdään. Niin, että tämä prosessi menee näin, eli otetaan ensin tämä Charts-toiminta käyttöön, valitaan tästä tuo cluster 0, siellä nyt ei tässä ilmaisesti lisää muita klustereita olekaan, eli sitä niin kuin, tietokantaa hässäkkää. Ja tämä on nyt ainoa data, mikä täällä nyt sattuu olemaan. Niin, täältä sitten voi valita näitä collectioneja, eli mitä sitten dataa siellä sitten, no tuolla ei olekaan dataa. Tuossa nyt sitten oli. Tämä nyt vähän neuvoo tässä meikäläistäkin, mikä nyt vähän turhauttaa, että olisi pitänyt mennä toisella tilillä tänne. Mutta sitten täällä tehdään näitä kuvia ihan sillä tavalla, että tavallaan vaan vedetään sitten näitä datoja sitten tänne X- ja Y-akselille. Ja koska mulla täällä nyt itse asiassa ei olekaan sen kummempaa dataa kuin sitten vain tämä, niin katsotaan tuleeko tästä nyt minkään sortin kuvaa, ja kyllä sitä näyttää joku tulevan. Mitä tuo nyt sitten tässä itse asiassa esittääkään, niin en osaa sanoa, mutta juuri tällä tavalla tapahtuu sitten tämä kuvien generointi. Koska menin tänne nyt väärällä tilillä ja enkä viitsi lähteä lokkaantumaan sillä omalla toisella tilillä, niin mä teen tästä sitten tarkemmat ohjeet, koska tässä tapauksessa nyt kun me mitataan tuommoista sensoridataa, niin silloin me tehdään siitä vain yksinkertainen aikasarja, jolloin sitten charttityyppinä täällä on sitten tavallaan tulee ainoastaan tämä discrete line, niin kuin on sitten semmoinen hyvä valinta siihen, ja sitten se on ihan normi XY-dataa, jolloin se sitten käytännössä sitten on jotakin tämän näköistä kuvaajaa.
Okei, no siinä tuli pieni virhe. Mutta joo, eli MongoDB Atlas, niin nämä tavallisimmat ominaisuudet, mitä tulette käyttämään tuossa, jos mä nyt otan vielä tuon niin kuin näkyviin. Ehkä vielä tämän, niin ja sitten kun tämmöinen kuva on sitten täällä tehty, niin sitten tuosta vaan painetaan Save and Close, niin silloin teillä sitten on kuva, jonka voi sitten niin kuin upottaa eri sovelluksiin, käyttää sitä, hyödyntää ja muutenkin. Ja tätä hyödynnetään sitten kolmosharjoituksessa, eli kun siitä sensoridatasta on tehty tällainen kuva, niin sitten vielä tuolla MongoDB Atlaksessa, sori tästä tulee nyt vähän pitkä pätkä ilman taukoja, mutta mä ajattelin, että käydään tämä läpi ja sitten voidaan lopettaakin, niin pääsette illanviettoon. Niin täällä sitten näitä, hetkinen, tämä oli nyt se oikea. Niin voi sitten tehdä vielä kolmosharjoituksessa käyttöliittymän, mikä on sitten niin kuin oikeastaan tavallaan sisältää tämän kaiken. Eli voidaan tuoda, niin kuin, mä voisin oikeastaan mennä sitä kautta, että mä näyttäisin, että minkälainen se käyttöliittymä on. Tai miten se tehdään. Meillä on täällä muutama tämmöinen käyttöliittymänoodi, eli dashboard-noodi. Nämäkin täytyy tänne asentaa. Ja se löytyy itse asiassa jälleen täältä Manage Palette-toiminnosta. Niin mennään tänne Install-toimintaan. Tänne kirjoitetaan Dashboard. Ja sitten tuossa tämä kolmas vaihtoehto, Node-RED Dashboard. Ja mulla se on asennettuna, niin sen kun asentaa tätä kautta, niin sitten tulee näitä erilaisia käyttöliittymäkomponentteja. Siellä on tämmöistä painiketta, sitten, jota mä olen käyttänyt tässä Data Request-kohdassa. Siellä on tämmöinen text-nappula, joka indikoi sitä, että kun meiltä sieltä MQTT-serveriltä tulee jonkunlainen viesti, joka viedään tänne tietokantaan, niin se näkyy myös käyttöliittymässä. Ja sitten on tämmöinen template-noodi, johon me upotetaan se kuva, se kuvan koodi. Eli se niin kuin template-noodi, se kuvan HTML-koodi, tällainen iframe-koodina upotetaan tänne. Mä näytän kohta, miten se tapahtuu. Sitten tässä nyt itse asiassa ei ole muuta kuin, että täällä täytyy vaan sitten nimetä tämmöisiä, että mihinkä kohtaan käyttöliittymässä sitten, tai mihinkä ryhmään tämmöiset painikkeet ja nappulat ja vipstagit tulee. Eli se voi nimetä aika vapaasti, mutta joku järkevä nimi sillä täytyy sitten olla. Ja siitäkin laitan teille ohjeet, että miten tämä tapahtuu. Ja sama sitten tälle viestille, niin siellä on sitten ihan samat sitten asetukset sitten niin kuin tämän näiden komponenttien sijoittelun suhteen, että nämä ei vaikuta mihinkään muuhun, mutta se vaan täytyy siellä tehdä järkevällä tavalla. Mutta se, että mistä sitten löytyy se koodi, mikä sitten tänne upotetaan, niin se löytyy täältä MongoDB Atlaksesta. Täällä löytyy nämä 3 pistettä, tämä valikko. Niin täältä löytyy tämmöinen kohta kuin Embed. Sitä kun painaa, niin tässä täytyy ensin konfiguroida tämä ulkoinen jako. Painetaan tuota kohtaa. Tässä nyt on ihan kätevää ensin niin kuin sallia tämä external users can view data in this data source.
Ja sitten myöskin tämä Allow Unauthenticated Data Access. Ja kun nämä on tehty täällä, sitten vaan mennään takaisin päin. Ja painetaan jälleen tämä Enable Unauthenticated Access. Voi valita, että onko vaalea vai tumma värimaailma siinä. Ja tästä löytyy se koodi. Jälleen tuolta vaan painetaan tätä kopiointinappulaa. Sitten kun sitä on painettu, suljetaan tämä. Mennään takaisin Node-REDiin. Klikataan template-nappula auki ja sitten tänne Ctrl-V:tä käyttäen, niin sinne se koodi ilmestyy. Se nyt menee yhdellä rivillä siinä, mutta antaa olla vaan. Ja sitten kun se on tehty, niin done. Ja aina kun jotakin operaatiota täällä tehdään, niin silloin tämä deploy-nappi muuttuu punaiseksi ja sitten kun sitä painaa, sitä punaista nappulaa, niin sen jälkeen sitten kaikki muutokset astuu voimaan, mikäli ne on sitten oikein konfiguroitu. Ja sitten kun homma on ohi, niin täältä löytyy linnunnokasta tämä dashboard. Ja tuossa nyt täältä löytyy sitten tämä linkki, että mistä voidaan sitten mennä sinne varsinaiselle sivulle. Niin sitten sieltä tulee sitten niin kuin itse asiassa tämmöinen käyttöliittymä näkyviin. Eli tuossa on sitä päiväryhmien kanssa kerättyä valosensoridataa. Ja meillä oli tässä vielä tällainen, että aina kun tätä nappulaa painoi, niin silloin sitä dataa pyydettiin ja sitä dataa tuli sitten tänne uutta, mutta täällä on nyt jo tuhansia pisteitä, että yksittäiset painallukset ei tuossa hirveästi näy, ja sitten kun tuo mun sensorikin on tuossa nyt näköjään vähän rikki, niin senkin takia tämä homma nyt sitten ei tänään juuri nyt toimi. Ja se viesti, joka menee tietokantaan, tulee sitten vielä tuohon. Ja miksikä mä halusin tämmöisen harjoituksen sitten teettää, niin tämähän nyt on ihan perusinsinööriasia, että silloin tällöin tulee eteen se juttu, että insinöörin täytyy osata kerätä dataa, osata visualisoida sitä, mahdollisesti tehdä asiakassovellus ja vieläpä sillä tavalla, että se olisi silleen käyttökelpoinen pilvimaailmassa mistä tahansa päin maailmaa käytettynä, niin tässähän semmoinen nyt sitten on. Itse kun tämän harjoituksen tein, niin puolisen tuntia siinä meni, kun sen laadin ja tällainen lopputulema siitä tuli. Toki sitten professionaalit koodarit, devaajat, niin käyttää sitten muitakin työkaluja, Reactia tai jotakin vastaavaa. Ja sitten näitä pilvitoimittajien alustoja, työkaluja ja sitten määrittelevät tietosuoja- ja tietoturvaprosessit sekä sitten nämä IoT-pilviprosessit paljon virtaviivaisemmaksi ja skaalautuvammiksi, mutta periaate on tässä tämä. Määritellään prosessi, mihin se data tallennetaan, millä tavalla se visualisoidaan, mitä dataa me siitä halutaan nähdä, mitä informaatiota ja kaikkea tämmöistä, niin periaate on kuitenkin tämä, riippumatta siitä, että millä työkalulla sitten asiat tehdään. Toki ammattimaisesti, kun homma tehdään, siihen sisältyy paljon suunnittelua, paljon asioita, joita pitää ottaa huomioon, tietoturva, tietosuoja mielessä ja näin päin pois. Mutta joka tapauksessa niin tälläkin pärjää aloittelijat ja tällä pääsee sisälle tekemään jotakin käyttökelpoista. Ei ole ensimmäinen eikä toinen kerta, kun sanotaanko näin, että on pitänyt jollekin asiakkaalle tehdä joku yksinkertainen tämmöinen proof of concept-sovellus, joka sitten niin kuin on täytynyt sitten saada toiminnalliseksi myöskin hyvin helposti, hyvin nopeasti, niin on kyllä muutaman kerran sitten Node-REDillä näitä vääntänyt. Ja itselleni
kotiautomaatiota myös. Tässä on sitten vielä sekin idea, että tämänhän saa pyörimään pilveen, eli tästä saa sen asennettavan instanssin aikaiseksi ja sitten sen voi sitten pilvipalvelimella laittaa pyörimään tällaisena standalone-sovelluksena, että sitä ei tarvitse kotitietokoneella pyörittää, läppärillä pyörittää, vaan se sitten pääsee pilven kautta käsiksi myöskin tähän käyttöviitteen. Mutta se on sitten jo vähän pitempi juttu, miten se tehdään. Mutta tässä vielä summa summarum, 3 harjoitusta tiedossa. Eli se ensimmäinen oli yksinkertaisesti tämä, että saa Node-REDin toimimaan. Toinen harjoitus, että dataa tietokantaan, visualisointi siellä vielä siitä sensoridatasta siellä tietokannan puolella, käyttäen sitä MongoDB Atlasin charts-toimintaa. Ja siinä on ideana se, että tulee se MongoDB Atlas tutuksi. Ja viimeisenä harjoituksena sitten tietysti tämä käyttöliittymän toteutus. Ja loogisimmat päättelijät jo ehti varmaan ajatella sen, että jos tekee tämän viimeisen harjoituksen, niin sillä kuitataan kaikki harjoitukset. Ja näin asia on. Se, että pääsette tämän viimeisen harjoituksen tekemään, niin vaatii kaikkea tätä, mitä tässä nyt on tehty. Ja jos haluatte tehdä vähemmän ja jättää sen siihen, ansata vähemmän pisteitä, niin teette sitten vain tämän ykkösharjoituksen ja katsotte, että reflektiot on kunnossa. Sitten tämä kakkosharjoitus tuottaa taas se 5 pistettä ja sitten tällä viimeisellä harjoituksella niin saa sitten itse asiassa ne kaikki pisteet kotiin ja myöskin sitten reflektiot kun tekee. Mä laitan siitä seuraavasta reflektiosta linkin teille huomisen aikana, niin pääsette senkin tekemään. Niin sillä saatte sitten meikäläisen osuudesta suoritukset kuntoon. Eli tämmöisiä asioita tänä iltana. Tässä tuli paljon raskasta asiaa ja sillä tavalla varmaan aika puisevaakin. Niin mä luulen, että me pikkuhiljaa lopetellaan tässä. Montako kertaa meillä tässä on jäljellä vielä? Eli nyt on 2 kertaa vedetty. Mun täytyy se tarkistaa ja mä sitten itse asiassa tuossa vielä katon, vielä 2 kertaa jäljellä ja sanoisinko näin, että sitten mennään vähän näitä tämmöisiä pilvimaailman ehkä pikkasen syvemmällekin. Ja mä voisin yrittää saada vielä vierailuluennoitsija tuolta Googlen puolelta, mutta se ei ole vielä ihan salettia, että tuleeko, koska ne pyörii meillä muutenkin niin paljon, niin voi olla, että vähän kiireisiä ovat. No niin, tuossa Dockeri pyörimään, niin kokemusta, toi on hyvä ehdotus, niin mä voisin katsoa, että jos vaikka joku Dockeri-harjoitus ottaa lisäharjoituksena, niin mikä niin se olisi oikein hyvä tämmöinen jatko ja vielä tämmöinen, sanotaanko tämmöinen riittävän haastava vieläpä silleen, että ei mennä vielä niin kuin ihan siihen syvimpään päähän, mutta sanotaan, että pitää jo osata ainakin koiraa uida siellä altaassa, että dokkeri sujuu. Niin otetaan se niin kuin yhdeksi tämmöiseksi ylimääräiseksi harjoitteeksi, niin ilman muuta. Toi hyvä ehdotus. Jees, mutta onko kellään huolenaiheita, kysymyksiä tässä? Voitaisiin pikkuhiljaa lopetellakin. Milloin nämä tehtävät tulee saataville, että voi tehdä pois? Mä huomenna mä laitan aamupäivän kuluessa tulemaan. Ja mä laitan sitten myöskin sen osoitteen siitä, että mistä sitä dataa saa. Niin saatte sitten niin kun tilattua sitä MQT:tä ja brokerilta. Niin sekin homma on sitten hoidossa. Mutta sanotaan puolen päivän mennessä, niin on sitten nämä
ohjeet ja sitten nämä informaatiot harjoituksista niin tullut. Ja jos on puutteellisia ohjeita, niin mä sitten täydennän, että esittäkää kysymyksiä ja kritiikkiä, niin mä sitten sitä mukaan täydennän, että jos joku asia on epäselvä. Vielä kysymyksiä? Joo, reflektiolinkki, niin mä laitan senkin tänään. Pääsette nopeasti sitten niin kuin, reflektoimaan, niin tuossa varttitunnin kuluessa tulee. Okei, mutta kiitos teille mielenkiinnosta. Lopetetaan tähän ja ei muuta kuin illanjatkoa kaikille.